Ai tuleeko se tuolta? Sieltä se on, sieltä päin. Se hauka. Ei vaan minusta se kuuluu tuolta. Ehkä se kuuluu. Niin. Leosta se kuuluu tuolta ja ollaan niin korkealla, että se kaikuu. Että sinusta se kuuluu tuolta ja minusta se kuuluu tuolta ja Leo... Jostain tuossa kylän. Ai tuleeko se tuolta asti?